Hopsan heissan, falle, ralle, raa, aivan kohta joulu saa. Vasta oli vappu ja ihan juuri juhannuskin, mutta pian on taas aatto, pari viikkoa tuskin. Siitä nauttii lapset, muori ja vaari, mutta sitä ennen vielä yksi Graniten riskinhallinta-webinaari. Historian havinoissa tällä päivämäärällä käytiin Niniven taistelu, jossa Byzantin keisari Heraklius voitti Persian joukot ja syntyi kirjailija Gustav Flaubert. Ja vaikka näiden kahden asian välistä yhteyttä voikin olla vaikea nähdä, se on ainakin se, mitä jälkimmäinen viisasteli siitä, kuinka tietämättömyytemme historiasta saa meidät ajattelemaan omaa aikaamme. Ja totta on tietysti myös se, että tämä on peräti Graniten 49. riskienhallinta-webinaari, joten ehkä oli jo aikakin, että aiheeksi koitui diallakin näkyvä kuntasektorin riskien hallinta. Seuraavan hetken, joka jos universumi niin sallii, emmekä tukehdu rusinoihin, kestäneen keskimäärin noin puolesta tunnista 3 varttiin, jolloin käsittelemme, jaloittelemme kielimme ja korvimme aiheita, joka koskee vähintäänkin välillisesti meitä kaikkia, jotka asumme kaupungeissa ja kunnissa. Mutta sitä ennen muistutettakoon kaikkia State of Risk Management-kyselystä, joka kaipaa vielä vastauksia. Meidän 200 vastauksen tavoitteesta puuttuu vielä yli puolet, joten toivottavasti löydätte kiireinen keskellä vartin vastaamiseen, että näitä webinaareja voidaan jatkossakin tarjota kotimaan nälkäisille riskikansalle täysin ilmaiseksi. Mutta keitä me olemme, jos ette tunne meitä? Tällä hetkellä äänessä, ja jos valo riittää, niin myös kuvas Antti Pekkala täältä Granitelta tosiaankin jo aika monennetta kertaa, mutta teidän onnenne on, etten ole täällä edes yksin. Seurannani on setä Ken, kappas Juha Kesänen, on Helsingissä Pesäsen. Rimmittele enää en, vaan Juha saa ihan itse kertoa itsestään ja suhteestaan kuntasektorin riskihallintaan. Ole hyvä, Juha. Joo, kiitoksia vaan tässä ruokailun jälkeen. Ei ehkä ole noin vireessä toi sanan säilä, mutta kiva oli tulla tänne puhua vähän kuntien riskienhallinnasta. Ja on tosiaan Juha Kesänen ja muistelin tuossa, että tulin 90 kesällä tulin ekan kerran kaupungille töihin ja sitten on ollut monessa eri virastossa ja nyt monessa eri toimialalla on ollut mukana. Et monelta sektorilta kaupunkikonsernia on tuttu ja nyt on sitten semmoisen 6 vuotta tätä kaupungin sisäistä valvontaa ja riskienhallintaa koordinoinut ja ohjannut ja sen puitteissa nyt täällä. Yes. Hyvää päivää vaan kaikille. Kiitos Juha. No nyt te tunnette meidät, mutta me emme tunne teitä ja se asia pitää korjata. Niin mä klikkaan täältä semmoisen pienen pollin päälle, joka näkynee siellä teidän kotinäytöllenne oikeassa reunassa, ja sieltä voitte sitten klikaten kertoa, mikä kuvaa teidän omaa todellista roolianne riskienhallinnassa kaikkein parhaiten. Tämä on mahdollista sen, että jos tarve vaatii, niin me voidaan sitten näitä keskusteluita myös ohjata vähempään siihen suuntaan. Ja sillä aikaa, kun siellä kliksuttelette, niin kerrottakoon tämän kyseisen saanan teknistoiminnallisista ulottuvuuksista sen verran, että meidän liverryksemme talluu automaagisesti ja siinä hengessä myös tavoittaa teidät ajan kuluttua esityksen päättymisestä, jos vain sähköposti kulkee tiuhoja pitkin sovittuun tapaan. Ja jos ette tunne Granitea organisaatiota, jota minä edustan, niin kerrotaanko nyt vain sen verran, että jos kaipaatte riskienhallintaa tukevia työkaluja, niin niitä löytyy meiltä. Ei siitä sen enempää ehkä tässä kohtaa. Tästä tämän päivän aiheesta sanottakoon sen verran, joka siis kuuluu näin. Riskienhallinta kuntasektorilla, sen vaatimukset, uhat ja mahdollisuudet. Tätä esitystä mainiteltiin muun muassa seuraavissa sanoin. Menestyksekäs operointi ja muutosten ja vaatimusten värittämässä toimintaympäristö vaatii kykyä tunnistaa ja hallita riskejä. Mutta mikä käytännön riskinhallinta kuntasektorilla tarkalleen ottaen pitää sisällään, miten sitä arvioidaan ja kuinka se tukee palveluiden tuottamista ja strategisen tavoitteen saavuttamista. Kuntasektorin riskienhallinta-webinaarissa tarkastelemme kriittisiä näkökulmia riskienhallintaan ja sen roolia suunnitelmassa kestävässä kehitystyössä. No, käytännössä tämä lentävä lause tässä tarkoittaa, että Juhan kanssa kerromme teille hieman aluksi parista jutusta, eli riskienhallinnasta noin niin kuin teoriatasolla ja sitten siitä, mitä se on käytännössä ja miten se voisi olla, jos sitä tehdään ihan oikeasti. Ja sitten me jutellaan, mitä riskienhallinta on Helsingin kaupungilla. Eli aloitetaanpa siitä. Jos mä, Juha, nyt heittäisin sut tässä junan alle, niin mitä sä vastasit semmoiseen kysymykseen, että mitä riskienhallinta sun näkökulmasta on kuntasektorilla tai muuten? No, kyllä tätä paljon on tietysti pohdittu, mutta kyllähän se tausta on kuntalain asetuksissa, että siellä määritellään tätä kaupungin sisäistä valvontaa ja riskienhallintaa. Ja tuossa tulikin hyvin, että kyllä se on sitä systemaattista
uhkien ja mahdollisuuksien tunnistamista eri organisaation tasolla, että ja strategisella ja operatiivisella tasolla, että siltä se ainakin nyt tällä hetkellä näyttäytyy tänne Helsinkiin päin. Aivan. Kuten tuossa sen sanoitkin, niin ne on muutamat sellaiset taikasanat, joiden kanssa mekin aika usein painiskellaan täällä, kun me meidän asiakkaiden kanssa, yhteistyökumppaneiden kanssa puhutaan riskeistä ja riskienhallinnasta. Haastavaa on monella tapaa se, että kun tuo termi itsessään jo on niin tavallaan arvolatautunut ja minkä takia sitä on niin kuin, voidaan myös määritellä monella tapaa. Se, miten me sitä tarkastellaan tällä Granitella, on ehkä eroa siitä, miten monet niin kuin spontaanisti ajattelee riskienhallinnan olevan. Ja sitten sitä usein myös jää niin kuin puolet pois. Semmoinen, ja merkittävää tässä on se, että kun mä tätäkin aihetta keskustelun muutamien asiakkaiden ja kumppaneiden kanssa ihan tätä kuntasektorin riskienhallintaa, niin sieltä heti alkaa nousta hirveä määrä erilaisia suorastaan termien sade siellä, mitä pitäisi siinä asiassa ottaa huomioon, kun ruvetaan riskienhallintaa. Se tarkoittaa niin monelle monia juttuja, niin siinä on hyvin hankalaa myöskään löytää semmoista keskeistä näkökulmaa. Sä, Juha, mainitsit ne kuntalain määritelmät ja tämmöiset asiat, tai sitten että sitä velvoitetaan tekemään, mutta siellähän nyt ei tarkkaan ottaen sanota, että mitä se milläkin organisaatiolla oikeastaan on. No se, miten me Granitella täällä sitä yritetään katsoa, on usein, me ollaan tiivistetty, tämä on yhden meidän webinaarivieraan lause, mitä me itse ajatellaan, mitä mä itse olen tykännyt sitä ajatella, että risk management on yhtä kuin profiittia, tai koukeroisemmin sanottuna, että riskienhallinta kannattaa. No, ja miksi tämä nyt on silleen vaikeaa ymmärtää käytännössä? No, usein se johtuu siitä, että kun tähän asiaan rupeaa perehtymään, niin vastaan tulee esimerkiksi tämän tyyppisiä konsulttikolmioita, jotka käytännössä on kyllä ihan, niillä on oma paikkansa, mutta se ei ihan hirveästi auta, kun yritetään sitä riskienhallintaa viedä sitten käytännön tasolle siellä, missä aletaan sitten tekemään konkreettisesti ja toivon mukaan saamaan myös tuloksia sieltä. Ehkä käytännön kannalta olisi helpompi pyrkiä ajattelemaan riskienhallintaa vaikka sillä tavalla, että sitä jaetaan. Esimerkiksi 3 tapaa, josta hyvin yleisiä esimerkkejä on riskienhallinnan purkaminen vaikka operatiiviseen, kokonaisvaltaiseen ja strategiseen riskienhallintaan. No, ensimmäisellä tasolla tämä operatiivinen riskienhallinta on varmasti kaikille hyvin tuttu, vähintäänkin käytännön tasolla. Siellä on esimerkiksi löytyy työturvallisuus ja arjen resilienssi, mitä jokainen organisaatio kunnista ja tietynlaista organisaatiosta mukaan lukien joutuu ihan koko ajan tekemään. Sitten tuommoinen kokonaisvaltainen riskienhallinta tai enterprise risk management, niin se on sitten taas semmoinen, mihin tämä aiempi sisältyy itsessään mutta siellä on monia muitakin elementtejä, se myös tietyllä tasolla tähtää myös sen riskienhallintaprosessin optimoivaan ohjaamiseen. Ja sitten on luonnollisesti tuo strateginen riskienhallinta, mikä sitten varsinkin niitä tavallaan päätöksentekotasolla operoivia tahoja koskettaa. Mutta jos Juha jos mä kysyisin sulta, niin miksi riskienhallinta on tärkeä, niin mitä sä sanoisit? No kyllä se varmasti se, että tunnistetaan siihen toimintaan liittyvät ne uhat ja toiminta- ja tavoitteisiin liittyvät uhat ennen kaikkea ja sitten, että pystyttäisiin miettimään, että pitääkö jotain asioita tehdä, millä voidaan niiden toteutumista pienentää tai jopa välttää kokonaan. Että kyllä mä näkisin, että se on tärkeää tunnistaa niitä monentasoisia riskejä, että ehkä tolleen lyhyesti vastattuna. Se on hyvin tiivistetty ja erityisesti itse pidän siitä, että kun sellaisen taikasana, mikä sanotaan nyt tälleen epäkorrektissa meikäläisikin viisarin värähtämään, on se, että siellä on ne tavoitteet mukana. Että riskienhallintaa on hyvin hankalaa hahmottaa, jos se ei ole yhteydessä niihin tavoitteisiin. No, mä oon ottanut tässä tämän syksyn aikana aina kaivella jonkinlaisen kuvan yleensä tuolta taidemaailmasta, että me saataisiin vähän paremmin kuvitettua tätä käsiteverkostoa, mikä meillä tässä näin on. Ja tässä kun me puhuttiin kuntasektorin riskienhallinnasta, niin jostain syystä, ehkä kun joulukin alkoi jo lähestyä, niin oli enkelit mielessä, niin tuli tavallaan tämmöinen 2 kuvan yhdistelmä, että kun me ajatellaan riskienhallintaa, varsinkin tavoitteiden näkökulmasta, niin meillä hirveän paljon on siihen liittyviä odotuksia. Ja vähän niin kuin tässä kuvassa me nähdään, että tässä nyt siellä odotusten tasolla siellä on vaan riskienhallinta enkelimäisesti meidän suojelee, kun me yritetään tämmöisiä siltoja ja jokia ja virtaavia koskia ja kaikkea muuta, mutta hyvin usein käytännössä sitten monet on kommentoineet, että käytännössä kun sitä ruvetaan sitten toteuttamaan, niin se kääntyy nämä roolit vähän tässä toisinpäin.
Kuva ei tietenkään kerro, vaan näyttää, ja tässä tapauksessa niin kuin tämmöisen käytännön ero. No, tämä ei ole tietenkään mitään meidän omaa huuhalta, vaan näitä on muun muassa niin kuin käsitelty kohtalaisen paljon tuolla Graniten State of Risk Management tutkimuksessa, johon viime kerralla kun pidettiin, niin yli 100 vastasi, mutta se mitä siellä tavallaan niin kuin kotimainen tuo riskienhallintakenttä sanoo siitä, mitä hyvä riskienhallinta on, niin siellä nousee sellaiset teemat, että se on nimenomaan systemaattista ja kokonaisvaltaista, ja se kaikilla tasoilla vietynä pyrkii tukemaan niitä niin kuin päätöksenteon tietotarpeita, joilla yritetään mennä kohti niitä organisaation itselleen asettamia tavoitteita. No, tämä on tämmöistä niin kuin teoreettisen puhetta, mutta sitten kuntasektorilla hommahan tietysti on vähän niin kuin erilaista, ainakin jossain määrin. Jos ei missään muussa, niin ainakin siellä, että siellä on näitä tämmöisiä niin kuin Juhanin mainitsemia niin kuin, kuntalain kohtia, jotka niin kuin velvoittaa siihen, että niin kuin riskienhallintaa pitää tehdä. Ja tässä se on niin kuin merkittävä ero siinä, että mitä on riskienhallinta niin kuin julkishallinnon organisaatiossa ja niin esimerkiksi yksityisellä puolella on se, että siellä missä yksityinen toimija voi ottaa riskienhallinnasta niin kuin oman halunsa mukaan, niin kuntasektorilla tätä vaihtoehtoa ei varsinaisesti ole. No, kun tuossa aikaisemmin jo mainittu, niin ei varsinaisesti määrittele sitä, että miten sitä riskienhallintaa pitää tehdä, kunhan se pystytään osoittamaan, että sitä on tosissaan tehty. Niin onko sinulla, Juha, jotain erityistä perspektiiviä tähän kuntalain aspektiin? No ainakin se, että ohjeistuksia tietenkin määrittää, että meillä Helsingissäkin nyt 1.11. niin kaupunginvaltuusto hyväksyi ne sisäisen valvonnan ja riskienhallinnan perusteet, ja sitten taas toi kaupunginhallitus niin hyväksyi nuo ohjeet, jotka ne perusteet ainakin Helsingissä on niin kuin ihan muutaman sivun mittaiset, ja sitten nuo ohjeet on vähän laajemmat siitä, että miten sitä sisäistä valvontaa ja riskienhallintaa tulee niin kuin toteuttaa, ja sitten vielä Helsingissä, en tiedä miten muissa kunnissa on, mutta sitten meillä on niin kuin toimialakohtaisesti tai liikelaitoskohtaisesti on vielä sisäisen valvonnan ja riskienhallinnan kuvaukset, jotka sitten määrittää sen, että miten tarkemmin siellä esimerkiksi toimialalla sitä riskienhallintaa toteutetaan. Ja tietenkin täytyy olla nämä ohjeistukset niin, että ne on linjassa toistensa kanssa, mutta että ainakin niin kuin tässä niin kuin ohjeistuksen tasolla ja sitten tietenkin se käytännön toteutus on aina vähän eri asia, mutta että ohjeita ainakin tulee olla. Aivan. Ehkä voidaan siitä käytännön toteutuksesta vähän ja sen eri vaiheesta puhella tuolla sitten myöhemmässä vaiheessa. No, otin nyt tähän vaan tuolta niin kuin Kuntaliiton ohjeistakin muutama juttu. Ei ruveta näitä tästä niin kuin lukemaan. Toivon mukaan kaikille kuntasektorin toimijoille niin nämä aiheet on tuttuja. Niin kuin, sieltä Peteriltä tuli kommentti, jonka voin tässä kohtaa lukea. Luonnollisesti chattiin voi heittää kysymyksiä ja muuta, ja yritetään niitä poimia sitten tällainen, että hyvinvointialueen riskienhallinta on analoginen kuntasektorin riskienhallinnan kanssa. Epäilemättä pitää paikkansa. Kun me tässä edetään tässä meidän webinaarissa, kohta me puhutaan riskienhallinnan kypsyystasoista, mikä on tavallaan mittari siihen, että voidaan organisaatiot kykenevät arvioimaan sitä, mitä siellä tavallaan riskienhallinta voi odottaa, niin tälleen oikeaoppisen webinaariperiaatteita noudattaa, että tähän tämmöinen pieni polli tähänkin kohtaan, ja sitten voi jokainen vastata, otetaan vähän pulssia, että mitä se riskienhallinta teidän näkökulmasta on. Sillä on 4 vaihtoehtoa, sieltä voi käydä klikkailemassa että mitä se teidän organisaatiossa riskienhallinta tarkoittaa. Me ollaan otettu tässä puhuessa vähän vihjeitä siihen, mitä meidän näkökulma on, ja noista vaihtoehtoista voi ehkä nähdä, mitä me niistä ajatellaan. Mutta tietysti emme tietenkään pyri ohjaamaan kenemmän näkökulmia, niin kuin sana on vapaa. Kun me tässä puhutaan riskienhallinnan jalkauttamisen haasteista, niin hyvin usein tavallaan se on sellainen juttu, mikä tulee just siinä kohtaa, kun joko on tunnistettu tarve tavallaan tämmöiselle riskienhallintatoimille, riskienhallinnan prosessille, joka voi sitten tulla niin kuin joko organisaation sisäisistä niin kuin kehitystarpeista tai sitten tuolle ulkovaikutuksen lainsäädännöstä tai muusta regulaatiosta. Ja sitä ruvetaan sitten pohtimaan sitä kautta, että okei, tätä nyt sitä pitäisi sitä riskienhallintaa sitten tehdä. Ja sekään ei ole ihan niin kuin läpihuutojuttu, sieltä nousee monia ihan samalla tavalla kuin termistöjä, niin tässä tapauksessa sitten niin kuin haasteita, että okei, miten sitä ylipäätänsä pitäisi tehdä. No,
Yksi erittäin hyvä lähtökohta sille on tuo riskienhallinnan kypsyysmallin ja erityisesti riskienhallinnan kypsyysajattelu. En rupea tätä sen laajemmin teille tässä purkamaan. Me ollaan pidetty tästä aiemmin webinaareja, me tullaan pitämään tästä webinaareja. Meidän verkkosivuilta löytyy kohtalaisen paljon tästä aiheesta tekstiä, ja kun me ollaan tästä puhuttu, mä tuossa jaan teille myös linkin semmoiseen, missä ihan työkalu, millä sitä omaa arvioita voitte tosissaan tehdä. Mutta riskienhallinnan maturiteetti on se, joka kertoo luonnollisesti se niin kuin organisaation riskienhallintakäytäntöjen niin tehokkuudesta ja kehittyneisyydestä, ja sitä kautta myös siitä, että kun organisaation tavoitteita on, niin kuinka resilientisti niin tavoitteisiin voidaan päästä näitä riskienhallintakäytäntöjä noudattamalla. Ja kypsyysmalli luonnollisesti on tapa arvioida sitä omaa toimintaa. Ja vaikka tämä nyt on tässä tämmöinen viisiportainen juttu, missä me nähdään, että on alustava, toistettava, määritelty, integroitu ja optimoiva, niin se ei tarkoita sitä, että vitostaso olisi välttämättä yhtään parempi kuin kakkostason maturiteetti. Kyse on vaan siitä, että kun arvioit oman tasossa, niin pystyt tunnistamaan eri kehityskohteet ja sitä kautta arvioimaan, että millaisia tavoitteita sä voit asettaa ja miten sä voit niitä tukea. Mä laitan täältä jälleen kerran tämmöisen pollin päälle ja puhutaan tästä vähän laajemmin tässä näin, että voitte hetkinen, katsotaanpas pieni tekninen ongelma. No niin. Ei sitä pollia tällä hetkellä olekaan, mutta sen sijaan kysynkin Juhalta, että Juha, epäilemättä tämä riskienhallinnan kypsyysajattelu on jollain tasolla sinullekin tuttu, niin miten itse arvioisit Helsingin kaupungin riskienhallintakypsyyttä? No niin, nyt löytyy se juttukin, tuolta voitte käydä latailemassa itselleen riskienhallinnan kypsyystyökalun, jos sellainen kiinnostaa. No, toi on hyvä kysymys ja varmaan meilläkin on tässä, voidaan katsoa niin kuin kaupunki- tai kaupunkikonsernitasoisesti ja sitten niin kuin vaikka toimialatasoisesti, mutta ehkä mä ajattelin, että niin kuin on määritelty tietenkin ohjeistusten kautta ja niitäkin aina voi parantua ja sitten myös se, että toi integroituva, että kuitenkin meillä pyritään siihen, että vaikkapa mitä talousarvioissa riskejä raportoida, niin ne on niin kuin dokumentoitu ja niissä on tavallaan semmoinen jäljitettävyysketju, mutta ehkä mä sanoisin näin niin kuin kaupunkitasolla siellä tuon 3. ja 4. puitteissa ja ehkä meillä on toimialoja tai liikelaitoksia, missä se on korkeampi, mutta vähän, että mistä se, yritetään tietenkin koko ajan parantaa ja tässä on niin valtavan paljon niitä niin kuin teemoja, jo niin kuin tähän riskienhallintaan liittyy, että mitä meillä ehkä viimeksi semmoisessa sisäisen valvonnan ja riskienhallinnan ajankohtaispäivässä, mitä joka vuosi pidetään täällä, niin esimerkiksi virheiden käsittely ja psykologinen turvallisuus, niin tämän tyyppisiä asioita, että miten riskeistä tai virheistä puhutaan, niin tämmöisetkin teemat, että mä niin kuin ajattelen näin, että jatkuvasti pyritään parantamaan ja ehkä tässä vaiheessa tuolla määritellyt ja integroituvan välimaastossa mennään, mutta joo, nöyränä pitää olla tässä asiassa. Että se on erityisen tärkeää, että löytyy sitä nöyryyttä myös ymmärtää, koska vaan sillä tavalla pystytään myös sitten löytämään niitä keinoja tehdä sitä jatkuvaa kehitystä, ja se on erityisesti se jo ihan tuolla meidän työkalutasolla se näkökulma, mikä meillä on riskienhallintaa, että se ei ole semmoinen kertaluontoinen projekti, että saadaan vaan riskit talteen jonnekin, vaan se tarkoituksena on tosissaan olla jatkuvaa kehitystä, koska en sano, etteikö sellaista riskienhallintaa tee, ja on paljon varmasti organisaatioita, joille se riittää, että voidaan sanoa, että kyllä me tehdään riskienhallintaa, kun me saadaan meidän riskit, olisi nyt sitten Excel tai sitten joku tietojärjestelmä, ja siellä, niin sitten on hillottuna aina seuraavaan tarkastukseen asti. No, epäilemättä sillä päästään ainakin kirjaimen tasolla riskienhallintaan, mutta sitten se kysymys siitä, että okei, kun toimintaympäristössä tapahtuu muutoksia, tulee erilaisia tilanteita ja muita, niin palveleeko sen tapainen riskienhallinta sitten esimerkiksi toiminnan jatkuvuutta tai ylipäätänsä tavoitteet? Se on aika kriittinen kysymys meikäläisten näkökulmasta. No, ja tässä kun tässä puhuttiin, niin tosissaan mikä se riskienhallinnan kypsyysmallin keskeiset tavoitteet tosissaan on silleen, että kun ei ole paljon sellaisia tilanteita, missä organisaatiot pääsee benchmarkkaamaan omaa toimintaansa muiden organisaatioiden kanssa, niin se ainakin mahdollistaa tämä kypsyysmallin työkalun käyttäminen varsinkin sen, että pystyy
löytämään niitä kohteita siellä. Luonnollisesti ymmärtääkseni tuolla on erilaisia, varsinkin kuntasektorilla, erilaisia konklaaveja, missä näitä niin kuin myös parhaita periaatteita käydään läpi, mutta ne on luonnollisesti sellaisia, mitkä vaatii sitten enemmän semmoista niin kuin, tahtoa kehittää. Jo vain. Emme ehkä syvenny sen enemmän tuon riskienhallintakyvyn kehittämiseen. Meillä on tulossa ensi vuoden puolella kyllä siihen liittyviä webinaareja, joten niin kannattaa meitä seurata. Sen sijaan voitaisiin ehkä päästä puhua enemmän vähän sitten Helsingin kaupungin riskien hallinnasta, kun ollaan saatu tämän ihan asiantunteva ekspertti tänne paikalle. Niin sä, Juha, sanoit, että sä olet 6 vuotta Helsingin kaupungilla toiminut viime ajat tässä riskienhallinnan keskiössä, niin millaisista niin kuin lähtötilanteista, jos tavallaan lainsäädäntösivuilta, niin millaisista lähtötilanteista sitä on niin kuin lähdetty viemään ja niin millainen prosessi se tavallaan riskienhallinnan kehityksen käynnistäminen siellä teidän organisaatiossa on sun näkökulmasta ollut? Joo, eli kyllä mä sen itse on ollut myös tuossa talouden ja niin kuin toiminnan suunnittelun puolella, niin tietenkin se tähän talousarvioprosessiin niin kuin tämmöinen niin kuin vuosisuunnittelussa kytkeytyy, ja sitten tietenkin tämmöisiin nopeampiin riskeihin, tietysti ne vaatii niin kuin erilaisia toimenpiteitä, että ei siinä odotella seuraavaa ennustettavaa, niin kuin saman tien toimitaan, ja ehkä mä näkisin sen, että ne on aikaisemmin ollut enemmän semmoisia, että ollaan niin kuin vaikka toimialakohtaisesti ja siellä menty niin kuin alemmassa organisaatiossa kerätty Exceleillä riskejä, ja sitten sitä riskityötä on tehty vähän niin kuin, ei ehkä niin jatkuvana työskentelynä, vaan enemmän tälle, että nyt kerätään nämä riskit. Ja edelleen meillä sitten tämmöisellä niin kuin strategisella tasolla niin valtuustokausittain kerätään tämmöisiä kaupunkikonsernin riskejä, mutta se on vähän eri prosessi kuin sitten tämä tämmöinen, mikä on tässä niin kuin talouden vuosikellossa, mutta kyllä se ehkä käytäntö on enemmän ollut se, että ne on vähän enemmän tai vähemmän, niin se dokumentaatio, mikä sitten vaikka siinä raportoinnissa on, niin nyt meillä tavallaan kehityksenä on se, että mitä riskienhallintajärjestelmää on kirjattu ja sitten mitä raportoidaan sitten vaikka tässä talousarvioprosessissa, niin ne kulkisi käsi kädessä, että me löydettäisiin se, niin kuin tässä ainakin sisäisessä työskentelyssä, niin meillä on ne riskit, mitkä raportoidaan, niin on myös riskienhallintajärjestelmässä, mutta ehkä mä sitten ajattelen, niin kuin, että ehkä tämä mun niin kuin ihanne oli tässä koko työskentelyssä niin, että jos mä olisin vaikka yksikön päällikkö tai joku muu päällikkö roolissa, niin että mä niin kuin tunnistan riskin ja sitten nyt mä niin kuin kirjaan tämän niin kuin järjestelmään tämän riskin, ja sitten sit siihen tarvittaessa mietitään hallintatoimenpiteitä. Tämä olisi tämmöinen niin kuin tämmöinen prosessi, mikä niin kuin, että tämmöinen ajattelu kävisi sitten niin kuin siitä, että meillähän on rakennettu niin kuin yksikkökohtaisesti tai organisaatiopuun mukaisesti tätä järjestelmää, että tapahtuisi tämmöinen, että nyt tunnistan riskejä, kirjaa järjestelmään, niin kyllä niin en tiedä, kaupungilla on 2000 esihenkilöä, että kuinka monella se suoraan niin kuin tällä hetkellä menee näin, kun tietää varsinkin, että keskijohto on hirmu työllistetty, että kyllä tämä niin kuin valtava iso semmoinen toimintatavan muutos on, ja motivointi siihen, että riskejä kun tunnistetaan, niin niitä kirjataan. Ja sitten sekin ihan mielenkiintoinen näkökulma, että jos meillä olisi vaikka 2 saman toiminnon päällikköä, niin toinen voi olla niin, että eihän tässä ole mitään riskejä, ja sitten toinen henkilö taas voi olla semmoinen, joka tunnistaa paljonkin riskejä. Että tämä on niin kuin sillä tavalla tosi mielenkiintoinen kenttä. Sitten meillä niin kuin, kuitenkin se, että me tämän nyt tavallaan kun me on otettu käyttöön tämä riskienhallintajärjestelmä, me pyritään tämmöisen niin kuin data-analytiikan keinoin sitten raportoimaan ja tuomaan esille sitä, että minkälaiset riskit painottuu niin kuin kaupunkitasolla ja sitten vaikka toimialatasolla, ja tämmöisen analytiikan kautta niin mä ajattelen niin, että tämä voi tuoda myös lisää niin kuin motivaatio siihen, että riskejä, kun niitä tunnistetaan, niitä myös kirjataan. Että ehkä tässä niin kuin on tämmöisestä, niin kuin, että meillä on kuitenkin se perusprosessi ollut, mikä kaupungeissa varmasti on samanlainen, tämä talousarvioprosessi tai talouden vuosikello,
niin sitten pyritään vaan sitä laatua nostamaan ja tuomaan niin kuin laajemmin näkyville sitä, että minkälaisia riskejä kaupungissa on ja minkälaisia mihin ne vaikka liittyy, että jos meillä on vaikka strategisia riskejä, niin liittyykö ne henkilöstöön tai projekteihin tai tietotekniikkaan, niin pystyttäisiin niin tekemään sekä kaupunkitasolla että toimialatasolla tämmöistä analytiikkaa. Ja sitten meillä on sellainen kokeilukiihdyttämöhanke menossa, missä just tätä niin kuin riskidataa pyritään hyödyntämään johtamisessa ja päätöksenteossa, niin mä oon käyttänyt tässä, en tiedä onko hyvä vai huono sanonta, mutta että vähän niin kuin vain se syöty lääke auttaa, niin tavallaan samalla lailla niin kuin vain tänne niin kuin järjestelmään viety riski nousee niin kuin tämmöisen data-analytiikan kautta esille, että ehkä niin kuin tällä tavalla, että perusprosessi on varmasti kaikissa kunnissa sama, koska se on se talousarvioprosessiin liittyvä ja talouden vuosikelloon liittyvä, mutta sitten tämä toimintamalli siinä alla, niin sitä pyritään sen laatua nostaa ja parantaa sitä. Kyllä, muistin kun me juteltiin ennakkokeskustelussa tästä aiheesta, muistin heittää, että paljonko teillä niitä riskejä siellä suurin piirtein oli siellä teidän toiminnassa? Joo, eli siis me otettiin käyttöön, riskejähän varmaan paljon, me otettiin käyttöön kesällä 2022 käyttöön tämä järjestelmä ja meillä on nyt 1400 riskiä siellä, tai oikeastaan 1100, mutta noin niin kuin tuommoisissa määrissä ja sitten kuitenkin tämä käyttöönotto on vielä hyvin niin kuin hyvin alussa vielä, ja tämä otettiin emokaupungin käyttöön tämä järjestelmä, että tämä ei kata noita konserniyhteisöjä, mutta siis että käyttöönotto on kuitenkin ainakin mun näkökulmasta vielä alussa, ja sitten sitä toimintamallin kirkastamista ja sitten tavoitteen kirkastamista ja sitten hyötyjen kirkastamista, niin se on varmasti semmoinen asia, mutta että hyvä pohja luotu ja niin kuin toimintamalli ja selkeä malli, mutta koko ajan sitä niin kuin kirkastetaan. Että jos mä ajattelen siitä semmoisesta, että jossain mielessä ne on aika niin kuin ok, että tulee niin kuin vaikka semmoinen, että toimittakaa nyt kaikki riskit tänne niin kuin tietyin väliajoin, niin se on jossakin mielessä sitten ehkä helpompi kuin tämmöinen niin kuin jatkuvaan riskien hallintaan liittyvä prosessi. Niin, epäilemättähän se, jos ei mitään muuta, niin se tavallaan johtaa, ajatuksen tasolla on helpompaa silleen, että se on pois nyt alta. Tavallaan hoidetaan, että saadaan riskit, ne on lähetetty tonne noin. Ja no, sillä päästään ainakin siihen varmaan siihen semmoisen lain kirjaimen tasoon, että hei, voidaan hyvillä mielillä sanoa, että on riskienhallintaa ja voidaan ehkä jotain näyttääkin näin. Mutta sitten se, että no jos ei mitään muuta kertoo, että se riskienhallinnan kypsyystaso ei ole hirveän korkea. Ja epäilemättä monessa keskustelussa myös, että onko sitä tarvetta niin kuin sitä esimerkiksi kypsyyttä kehittää siellä, niin se vaatii vähän semmoista, niin kuin, se ei vaadi pelkästään, se vaatii aika paljon organisaatiolta niin kuin halua kehittää myös sitä niin kuin omaa kypsyyttä ja näin päin pois. Ja luonnollisesti, kun me paljon puhutaan tuolla niin kuin yritys- ja organisaatiokypsyydestä tänä päivänä kaikilla erilaisilla alustoilla, niin se loppuviimeisessä, kun niistä määrittelee se, että kun niitä tavoitteita asetetaan, että jos ne hommat on sitä, että hoidetaan tämä nyt pois ja alta, niin aika vähän voi myöskään niin kuin unelmoida, että niihin tavoitteisiin pääsee. Tämä on se, niin kuin se miten jos itse ajattelen tätä, niin kuin, että okei, se tulee regulaatiosta, että miksi sitä riskienhallintaa pitää tehdä, ja sitten sitä nousee kysymys, että no okei, riittääkö se, että tehdään ihan vaan niin kuin regulaatio, niin kuin täytetään vaan ne vaatimukset, riittääkö se riskienhallinta? Ja siinä on kasvasta, kyllä, totta kai, koska se on se, mitä vaaditaan, mutta toisaalta siinä on se aspekti, että ei, koska säätely on aina kuitenkin reaktiivista. Niin kuin me harvoin ajatellaan näitä niin kuin erilaisia lakeja ja säätöjä siitä syystä, että niin kuin käytännössä tuntuu meitä niin kuin kiusaavan, mutta siinä on niin kuin syynsä, minkä takia ne on sinne laitettu, ja loppuviimein niin kuin se kertoo jo itsessään jotain, että jos sitä lainsäädännön tasolla vaaditaan. Mites tuleeko Juha sulla mieleen semmoisia niin kuin pieniä voittoja, mitä tässä teidän niin kuin Helsingin kaupungin riskienhallinnan kehityksen taipaleella nyt niin kuin järjestelmän jos ajatellaan tämmöistä aikaa ennen järjestelmän käyttöönottoprosessin alussa ja siinä pisteessä, missä nyt, niin kuin, mitkä ne on ollut tavallaan semmoiset pienet ja niin kuin merkityksekkäimmät voitot siinä matkalla, että olette päässeet tähän pisteeseen, missä sä pystyt tälleen
hyvinkin nöyränä sanomaan, että olette kypsyystasolla siellä 3-4 välillä. No ehkä se nyt kuitenkin niin kokonaisuudessaan, että nyt niin kuitenkin tämä järjestelmä niin tuo sen esille, että tämmöiset riskit meillä on niin kirjattu ja tämmöisiä riskejä meillä on, ja se kertoo myös varmaan sitä, että riskejä ei ole niin kirjattu, että meillä on nyt tavallaan kuitenkin aika selkeä tämä, niin kuin, ihan tämä järjestelmäkin on niin selkeä käyttää, ja että meillä on niin kuin se hyvä pohja luotu, ja sitten tietenkin voidaan niin kuin arvioida ja tarkastella sitä, että miten sitä on otettu käyttöön, niin se on niin kuin helppo ainakin käydä niin kuin katsomassa. Et ehkä mä näen, että semmoinen niin kuin yhdenlainen pohja tälle asialle on luotu, ja tästä niin kuin mennään sitten eteenpäin. Ja tietenkin paljon miettii just sitä toimintakulttuuria ja sitä hyötyjä ja tämän tyyppisiä, mutta mä näkisin sen, että nyt ei tarvitse esimerkiksi miettiä, että oliko mulla joku Exceli jossakin ja mikä on viimeisin versio, eli sen tyyppiseen, mutta että ehkä mä näin niin kuin voittona sen, että vaikka, ja sitten tietenkin niin kuin se, että en tiedä onko se voitto vai ei, mutta että vaikka niin kuin kova tahtotila oli, että saadaan niin kuin järjestelmä käyttöön, niin kyllä se kuitenkin semmoinen niin kuin se motivaatio ja se toimintatavan muutos, niin kuin tietää, että ihmiset on kiireisiä ja johto on kiireisiä, mutta miten mä sanoin, että kyllä tietenkin jossakin mielessä ylpeä on, että ollaan niin kuin tässä tilanteessa tämän asian suhteessa, mutta hyvä kysymys. Ja sitten tietenkin että just sen, niin kuin sen data-analytiikan kautta, mikä on niin kuin niitä seuraavia askeleita, jos tuossa on niin vähän niin kuin tulevaisuutta katsotaan, niin siitä on kyllä semmoisia, että sen data-analytiikan kautta päästäisiin niin kuin katsoa, että minkälaisia riskejä on niin kuin koko kaupunkitasolla ja sitten vaikka että toimialatasoilla, ja sitten sitä kautta ehkä nähdään myös sitä, että minkälaisia riskejä ei ole kirjattu, että tämmöisiä niin kuin ehkä kuitenkin voittoja, että Teemulla oli tuolla chatissa kysymys, jonka heitän sulle, että onko Helsingissä määritelty riskienottohalukkuutta ja kantokykyä, ja onko teillä linjattu esim. Riskiluvun perusteella suhtautumista riskeihin hallintatoimenpiteiden määrittelyä? Löytyykö tämmöisiä niin? On kyllä hyvä kysymys, ja toi just, että minkälaisia riskejä voidaan ottaa, niin kyllä se kai kuitenkin niin kuin aika varovainen täällä julkisella sektorilla ollaan, että ei ole kyllä ja en tiedä, että kai sitä niin kuin käytännön työssä sitten niin kuin sitä mietitään, kaikenlaisia uusia toimintatapoja, mutta se, että minkälaista riskiä voidaan ottaa, niin tosi hyvä kysymys ja tärkeä aihe, mutta ei ole määritelty sillä tavalla, että nyt että mikä on se, mikä voidaan ottaa. Ja sitten kyllä mä niin kuin vaikka huomaan semmoisia, kun tätä järjestelmää käy läpi, niin meillä on niin kuin tosi korkean tason riskejä, missä tässä vaiheessa niin kuin ei ole kuitenkaan edes vaikkapa omistajaa merkitty vielä, että tätä käyttöä kuitenkin opetellaan, ja se mun viesti on kuitenkin sitä, että tärkeintä lähteä sitä käyttämään, mutta huomaa senkin, että voi olla hyvin korkeita riskilukuja, mutta ei ole merkitty vaikkapa omistajaa tai hallintatoimenpiteitä. En tietenkään niin kuin kaikkia riskejä ole läpi käynyt, mutta että ihan hyviä huomioita, ja just sitten tavallaan niitä, että mitä se tarkoittaa se, vaikka on korkea riski, niin voi olla, että hallintatoimenpiteet on kuitenkin niin kuin riittävät. Mutta tosi hyviä kysymyksiä, enkä osaa niin kuin ihan tarkkaan sanoa, että ehkä siinä kaupunginhallituksen ohjeessa pitää ottaa muuten kantaa, niin kuin, no en tiedä, tuo riskiottohalukkuus on kyllä semmoinen, että millä riskillä lähdetään jotain tekemään, niin olen varovainen kyllä sen suhteen, mutta hyvä kysymys, ja laitan kyllä ylös itselleni vielä tonkin. Joo, kiitos Teemu kysymykseen. Tämä on tuossa niin kuin, se on niin kuin teema, joka meillekin näissä webinaareissa on varsinkin niin tämän vuoden aikana noussut hyvin monessa kohtaa niin kuin esille, kun tavallaan on organisaatioita, jotka tunnistetaan, kun meillä on, tämä on 41. webinaari, meillä on tällä, me tätä mainostetaan, markkinointilistakin on niin semmoinen 1500-1600 niin kuin sähköpostin mittainen. Me saadaan jonkin verran tietää siitä, että mikä se niin kuin taso on ja missä ne niin kuin kipukohdat tavallaan niin kuin organisaatioiden toiminnassa on. Ehkä toi on kyllä tärkeä teema, ja että
jos Helsingin Sanomia lukee, niin tuo meidän kaupunkiympäristön toimialajohtaja Ville Lehmuskoski tällä viikolla kirjoitti tuonne mielipideosastolla, oli siitä virkavastuusta, mitä se tarkoittaa. Niin kuin vaikkapa jos joku tapaturma, niin kuin omaan niin kuin toimialaan kuuluva joku tapaturma vaikka sattuu, niin siinä on todella korkea se virkavastuu, että tämä puoli varmaan niin kuin, on varmasti niin kuin tämmöisen riskiottohalukkuuden tai että minkälaista riskiä otetaan, niin se on vain yksi näkökulma siihen, mutta että se on mun mielestä tosi hyvä, jos on mahdollista lukasta. En muista minkä päivän lehti. Ettei se ollut jopa, no ihan tällä viikolla kuitenkin. Aivan, eli siinä kotikäymisiä. Ehkä siinä jonkinlainen vastaus Jarkollekin, tai en tiedä, kun Jarkko tuolla chatissa kysyy, että kuka hallintakeinojen kehittämistä vastaa tapauksista, jos riskillä ei ole omistaja. Se onkin mielenkiintoinen kysymys. On hyvä kysymys, ja kyllä tuosta paljon on niin kuin puhuttu vaikka siitä, että on monen niin kuin toimialan yhteisiä riskejä, niin miten niihin suhtaudutaan ja kuka siitä hallintakeinosta niin kuin vastaa, että tosi hyvä, että hyvä huomio. Näin on. No ehkä sitten meillä kohta pitää ruveta vetämään lankoja yhteen, mutta se ehkä Juha sulle tämmöisen kysymyksen, että jos olisi semmoinen tilanne, että sitä mitä sä oot niin kuin tekemällä oppinut ja sulla on näkökulmia siitä, että miten sitä riskihallintaa pitäisi kehittää. Että jos sun pitäisi aloittaa tämmöinen prosessi niin kuin alusta, kuvitellaan, että meillä on tuolla yleisössä vaikka joku, jolle ihan nyt ensimmäistä kertaa kuuli tänään kuntasektorin riskienhallinnan tämmöistä kynnyskysymyksistä, niin mistä sä niin kuin miten sä lähtisit sitä viemään niin kuin eteenpäin siellä omassa organisaatiossa? Ketkä siellä pitäisi ehkä voittaa puolelle? Miten tälle niin kuin riskienhallinnan kehittymiselle saataisiin niin että miten perustella vaikka siihen liittyviä budjetteja tai jotain muuta? Mitkä olisi semmoiset, niin kuin, jos sun pitäisi tehdä tämä kaikki uudestaan, niin mistä lähtisit? No kyllä se varmasti ihan näistä niin kuin kaupungin hallintosäännöistä ja muissa määritellään niitä vastuita ja sitten, että kenelle se vaikka kuuluu kunnassa se sisäisen valvonnan ja riskienhallinnan kehittäminen. Ja tietenkin kyllä mä näen, niin kuin, että nämä niin kuin ihan pitää olla nämä niin kuin valtuuston hyväksyvät perusteet ja kaupunginhallituksen ohjeet pitää olla selkeitä ja sitten, että tietenkinhän se vanha sanonta on, että ensin sovitaan mitä tehdään ja sitten tehdään niin kuin sovitaan, että kyllä se varmaan niin kuin tämmöiset asiat ja ehkä mä tällä hetkellä ajattelisin niin kuin paljon myös sitä riskihallintakulttuuria, miten riskeistä puhutaan, miten niitä uskalletaan niin kuin tuoda esille, miten virheitä tuodaan. Ja ehkä mä näen kuitenkin se, että meillä sen viimeisimmässä kaupunginhallituksen sisäisen valvonnan riskihallinnan ohjeessa niin pyrittiin sitä visioa määrittelemään, mikä on niin kuin sisäisen valvonnan riskihallinnan visio, ja tästä näkökulmasta sitten vietä sitä eteenpäin. Ja myös se, että niin kuin matalalla kynnyksellä niin kuin keskusteltaisiin ja niin kuin dokumentoitaisiin niitä riskejä. Että ehkä niin kuin sitä kulttuuria ja ohjeistusta ja sitten niin kuin myös sitä niin kuin koulutusta. Täällä Helsingissä meillä on niin kuin säännöllisesti niin kuin sisäisen valvonnan ja riskihallinnan koulutukset esihenkilöille ja asiantuntijoille niin kuin keväisiä ja syksyisiä, ja nyt meillä on esimerkiksi tähän järjestelmän käyttöön, että näitä klinikoita on ollut, mutta että on paljon niin kuin kunnassa asioita, mitkä pitää hoitaa, ja tämä on niin kuin yksi asia, ja varmasti tämä asia niin kuin pitää olla joku, joka tätä lippua heiluttaa, että nyt täällä Helsingissä, niin tällä kaupungin tasolla, niin minä olen nyt se, joka tätä asiaa niin kuin pitää esille ja vie eteenpäin, mutta että tämä täytyy kuitenkin jotenkin hoitaa, niin Kyllä. ehkä niin kuin tämmöiset näkökulmat, että ne on kuitenkin sitten loppupeleissä mennään niihin valtuuston perusteisiin ja sitten tavallaan se on se kuitenkin se perälauta, mikä sitten tämän työn taustalla, että ne huolellisesti mietitään ja siitä ainakin lähdetään. Mutta että muuten se, niin kun lähtee tekemään, niin asiat niin kuin parantuu, että ehkä niin kuin semmoinenkin näkökulma. Ja tämä riskienhallinta esimerkiksi on kuitenkin sitä, että tämä on ihan
joka ihmisen arkielämässäkin, niin kuin, että ei liian mutkikasta, ja sitten töissä se liittyy tietenkin niihin tehtäviin, mistä on vastuussa, mutta että tämä on kuitenkin niin kuin joka ihmisen arkeenkin liittyvä teema. Ehdottomasti. Tuli mielenkiintoinen tuo klinikkahomma. Ehkä jonain toisena päivänä toisessa webinaarissa me pyydän sinut takaisin tänne, puhutaan niistä teidän riskienhallintaklinikosta. No, yhteenveto juttuja. Ehkä näitä tässä voidaan sivuta nopeasti, että päästään lopettelemaan, jos tulee kysymyksiä, niin vastataan niihinkin vielä. Mutta tosissaan niin kun, kuntosektorilla riskienhallinta, ja Juha voi sitten korjata, jos mä luen näitä yhteenvetoja väärin täältä näin, niin luonnollisesti pitää pohjautua tuohon niin kun, kaupunkikonsernin sisäisen valvonnan ja riskienhallinnan perusteisiin. Mitä se tarkoittaa on se, että järjestelmästä tunnistetaan ja tunnistetaan ennakoiden riskejä ja uhkia, joita tavoitteisiin kohdistuu. Helsingin kaupunkikonsernin sisäistä valvontaa ja riskienhallintaa pyritään jatkuvasti parantamaan. Riskejä pyritään ennaltaehkäisemään ja toteutuneista riskeistä keskustellaan avoimesti ja niistä opitaan. Eli teille Helsingillä erityisesti tämä keskustelun avoimuus on tässä noussut muutaman kerran esille. Tuleeko sinulle, Juha, näistä yhteenvedosta jotain muuta, mitä haluaisit tässä kohtaa vielä nostaa, ennen kuin mä rupean laulamaan tätä meidän showta kiinni? No ehkä sillain ajankohtainen asia, mikä on paljon julkisuudessakin oli tämä palkanmaksujärjestelmäongelmat, ja sitten tavallaan siitä me ollaan esimerkiksi kehitetty sitä niin tämmöisen kaupunkiyhteisten muutoshankkeiden niin kuin toimintaohje tehty, että pyritään niin kuin tämmöisistä riskeistä, mikä oli tosi kurja niin kuin henkilöstölle, niin tavallaan, että just tämmöisetkin asiat, niin sitten pyritään tekemään niin kuin asioille jotain ja parantaa sitä toimintatapaa. Että ehkä tämmöisenä niin kuin ajankohtaisena, mihin ehkä moni asia on sitten tuolta median kautta törmännyt. Mutta kyllä, ei mulla muuta. Ja jos ei mitään muuta, niin että jos sitä, niin kuin, mitä sä joskus sanonut, että aiemmin kun on riskienhallinta-webinaareja mainostanut, niin on sanonut, että jos sitä riskienhallinta ei tee, niin sitten niitä joutuu viimeistään käsittelemään siellä lehdistössä. Tässä kohtaa, jos tulee kysymyksiä, ehditään muutamaan vastata, ja sillä aikaa niitä odotellessa pistän tuonne chattiin, jos viittitte tuolla meidän State of Risk Management -tutkimukseen käydä vastaamassa. Se on täysin anonyymi kotimaisen riskienhallinnan tilaa selvittää kysely, joka on meillä vuosittainen, jonka pohjalta me näitä webinaarin teemoja ja kysymyksiä näihin webinaareihin ja muihin aiheisiin rakennetaan. Ja me luonnollisesti myös kaikki se tieto jaetaan tuolla yhtä lailla veloituksesta kaikille, että kaikki pääsee sitten niin kuin ymmärtämään laajemmin, että mikä se on se niin kuin riskienhallinnan tilanne täällä Suomen maassa. Ja sillä puheella sitten mainostelen vähän meidän tulevia webinaareja, koska Graniten webinaarit päättyvät vasta universumin lämpökuolemaan, ja meidän seuraava webinaari on tuolla tammikuun puolessa välissä. Siellä on meillä semmoisella otsikolla kuin riskienhallinnan kriittiset prosessit, ja erityisesti se on meidän 50 webinaaria, me vedetään se homma vähän niin kuin juhlanumerona sillä tavalla, että jos on semmoisessa tilanteessa pohtii, että miten me tämä meidän riskienhallinta nyt saataisiin aloitettua sillä tavalla, että me saadaan se heti alusta linjattua meidän niin kuin, toiminnan tavoitteisiin, niin tämä on se webinaari, mihin kannattaa ilmoittautua paikalle ja toivon mukaan myös kutsua ne kollegat, joiden kanssa on sitä pohtinut, että riskienhallintaa pitäisi tehdä vähän eri tavalla ja tehokkaammin ja tuloksekkaammin. Näillä toivon mukaan näemme mahdollisimman monet teistä myös siellä. Linkit näihin sekä tuohon State of Risk Management että webinaarin tulee myös webinaaritallenteen mukana, joka saavuttaa teille sitten, kun tämä lähetys on tästä lopetettu. Omasta ja edustamani organisaation puolesta haluan kiittää kaikkia paikalle ilmoittautuneita, paikalle saapuneita, chattiin viestiä kirjoittanut, erityisesti Juhaa, kun tulit tänne meidän seuraksemme kertomaan Helsingin kaupungin riskien hallinnasta ja ylipäätään riskien hallinnasta kuntasektorilla. Jos haluat Juha sanoa hei, niin sano se nyt, niin pistän täältä sitten lähetyksen poikki. No niin, hei ja hyvää joulua, ja kyllä mulle voi sähköpostia laittaa sitten, jos jotain kysymyksiä tulee. Kyllä. Hei, hyvää joulun odotusta jokaiselle.